Morjes vaan. Tämä video tulee ehkä vähän liian myöhään. Huomenna on huhtikuun ensimmäinen päivä, eli aprillipäivä. Ja minulla oli muutama vinkki teille mielessä, mutta moniko tämän kerkii vielä katsomaan. Aprillipäivän aamuna voi olla mukavaa siirtää kellonaikaa makuuhuoneen yöpöydällä olevassa kellossa. Vaimollani on ainakin siinä kello. Ja hän on tottunut heräämään 9:00 tai minä herätän hänet 9:00. Nyt mä voisin siirtää kellonaikaa 3 tuntia aikaisemmaksi. Jos vaimo herää 9:00, hän katsoo kelloa olevan 6. Joo, jatkaa nukkumista. Hän nukkuu 1/2 päivän tai yrittää ja ihmettelee, miksi unta ei riitä. Siitä hän lostuu, kun hän huomaa, että häntä on jekutettu. Sama juttu, kun aamupalan jälkeen hän menee kaapille hakemaan lempikarkkipussiaan ja huomaa sen syödyn tyhjäksi. Siinäpä ratkeaa suuret naurut. Ja jos tämä ei auta, niin kaikkein parasta on, kun menee ja lähettelee vaimon puhelimesta hauskoja ja hälyttömiä tekstiviestejä hänen sukulaisilleen ja entisille kumppaneilleen, huoma monikossa. Kylläpä siinä naurua riittää loppupäiväksi. Nämä temput riittävät. Ajattelin kyllä sellaista kuin lompakon tyhjentäminen, mutta eihän nykyään kenellä oikein ole lompakkoa, jos se olisi rahaa. Ja luottokortin vieminen, se nyt on vähän turhan päivästä. Tietenkin luottokortti voi tussata mustalla tussilla ja sanoa, että posti toi, vaikka nyt lauantai onkin, että posti toi sulle mustan ameksin. Joo. Taas riittää naurua. Aivan riittämiin. Nämä konstit ja temput, nämä voivat saada aikaan kyllä ulkoruokintaa ja sohvalla nukkumista, mutta se ei minua huoleta. Meillä ei ole sohvaa. Niin on jo parvekkeella kyllä, joten harkitaanpa uudestaan. Morjes.